kaapelitehdas. Mitä meille kuuluu tänään? Eikä huomattavasti parempaa kuin mulle kuuluu ihan selkeästi. No, katsotaan mitä tapahtuu. Tää on tälle alas vähän niinku marinoitumisesti kiinikalla kun luovaa. Ristiin rastiin tänne näin. Elikkä kitaraa kummalle puolelle vähän. Täs pitää? Kitarat ristiin, please. Helvetin hyvin sanottu. Tässä varmaan vaihtaa keihästä. No mikä on meininki? Tän makuun olevaa instrumentaali huttua. No niin, Kari, vedetään taas.